Ikäihmisen ongelmat saattavat aiheuttaa ikääntyneelle monenlaisia ikäviäkin tunteita, kuten esimerkiksi avuttomuutta, osaamattomuutta, pelkoa ja häpeää. Myös nuorelle työntekijälle ikääntyneen kanssa työskentely saattaa tuntua haastavalta. Haasteita voivat aiheuttaa esimerkiksi muistisairaudet, kognition aleneminen sekä uuden oppimisen vaikeus. Vapun järjestämässä koulutustapahtumassa nuorille työntekijöille tarjotaan mahdollisuuksia muun muassa saada työkaluja ikääntyneiden kanssa toimimisen sosiaalisella sekä emotionaalisella tasolla. Sekä kuinka ikääntyminen vaikuttaa toimintakykyyn ja erilaisia keinoja ikääntyneen aktivointiin.